Tervetuloa katsomaan uutta YouTube-videota, jossa tutustutaan Clash Royale-faktoihin. Fakta 1. Bowlerilla tuossa sen kivessä näkyy Spikein naama. Fakta 2. Prinssi ja Tumma Prinssi on veljeksiä ja se näkee myös siitä, että niillä on tommoset samanlaiset hevoset. Fakta 3. Ice Wizard on suomalainen ja se sanoo muun muassa, että ja. Fakta 4. Pikku-Pekka ei tykkää perhosista ja tässä areenassa, jossa se saa, niin siellä on perhonen, mutta seuraavassa areenassa ei ole perhosia, eikä sitä seuraavassakaan. Fakta 5. Torniprinsessalla on tuossa kuvassa kultainen kruunu, mutta kun menen katsomaan peliin, niin täällä sillä ei sitten olekaan kultaista kruunua. Tässä oli nämä 5 Clash Royale-faktaa, niin jos olet tämmöisiä lisää, niin laita kanava tilaukseen. Se on moro.